No niin, tervetuloa vielä kaikille yhteisesti tähän Elävää vettä Raamattukouluun. Ja nythän on tämmöinen tosi väkevä aihe, kun on 3., 4. ja 5. Mooseksen kirja. Sehän jo sytyttää sillä lailla henkeä, että jes, nyt ollaan ytimessä, eikö? Joo, aamen. Mä oon tätä aika monta aikaa valmistellut ja mä oon ainakin ollut ihan liekeissä ja innoissani siitä, että mitä löytyy Jumalan sanasta. Mutta meidän tiedetään, että se on raskaan tuntunen aihe, mutta kokeillaan selvitellä mahdollisimman ytimekkäästi. Ja niin kuin joskus on sanonut, niin tämän Raamattukoulun ideana on tarjota kipinää ja sytykettä sitten siihen oman Raamatun opiskeluun. Et toivottavasti olet semmoinen uskova, joka itse luet Raamattua. Silloin siitä saa kaikkein parhaiten irti, mutta näiden iltojen tarkoitus on vähän antaa sytykkeitä ja semmoista yleiskatsausta asioihin. Mutta rukoillaan ja kiitetään Jeesusta siitä, että saadaan olla tänään täällä. Ja hänellä on jälleen meille varmasti jotain annettavaa, kun me avoimin sydämin häntä lähestytään. Pyhä taivaallinen Isä, me kiitämme, että saamme pyhittää sinun nimesi Jeesuksen Kristuksen uhrin kautta. Ja Herra, me kiitämme siitä sinun läsnäolosi siunauksesta, jonka sä oot luvannut antaa meille, ja Herra, me saadaan kokea sitä rauhaa ja lepua ja vapautta sinussa, Jeesus, ja kiitos, että saadaan tänään tutkia sun sanaa. Herra, auta meitä, auta minua omassa tehtävässäni, auta meitä jokaista, Herra, niin että uskon kautta ja sinä avaat meidän ymmärrystä, Herra, myöskin käsittämään näitä kirjoituksia. Kiitos, Jeesus, että siunaat meidät jokaisen ja näet meidän elämäntilanteen, ja Herra, mä rukoilen, että sinun läsnäolosi ja valtasi ja voimasi saa, Herra, meitä vahvistaa, ja Jeesus myöskin siunaa tämän koko illan. Kiitos, Herra, siitä kahvista, jota ollaan saatu nauttia, ja Herra, saako, Herra, nyt tämäkin sanan ravinto, Herra, meihin oikein muuttua voimaksi ja vahvuudeksi. Tätä rukoilet Jeesuksen nimessä. Aamen. Joo, mä menen tuosta screeniltä näitä aiheita, että jos ei näe siihen, niin siirrä vähän tuolia. Niin. Joo, eli vanha testamentin kirjoitukset, laki, osuus ja raskaat 3 Mooseksen kirjaa mennään tässä läpi ja yritän tiiviisti ajaa asioita. Pieni johdanto-osa, miksi me tutkitaan vanhaa testamenttia? Ja vastaus on se, että vanha ja uusi testamentti muodostaa yhtenäisen kokonaisuuden. Kuinka moni on aloittanut joskus lukemaan kirjaa, ja sitten se on jäänyt kesken. Joo, no niin, varmaan kaikilla on niitä kokemuksia. Kuinka moni on joskus aloittanut lukemaan kirjaa ja katsonut sieltä lopusta, että miten se päättyy? No niin, niitäkin on, mutta vähän vähemmän. Joo, mehän tehdään näin, kun me luetaan uutta testamenttia, me katsotaan sieltä lopusta, että miten se kokonaisuus päättyy. Ja me ollaan kaikki ihan varmaan saman tilanteen edessä, että kun me lähdetään lukemaan vanhaa testamenttia, niin jossain kohtaa tulee sitten semmoinen, että tähän se taitaa loppua. Ja mä haluan nyt auttaa siihen, että me päästäisiin myöskin sen pullon kaula, eli 3. Mooseksen kirja ohitte ja siitä eteenpäin. Mutta miksi me luetaan vanhaa testamenttia? Tosiaan ne muodostaa Uuden testamentin kanssa yhtenäisen kokonaisuuden. Ja Jeesus perusteli Getsemanessa, kun hän antautui vapaaehtoisesti juutalaisten johtomiesten käsiin ja kuolemaan, hän perusteli sitä näin. Nyt se karkas. Mutta tämä kaikki on tapahtunut, jotta profeettojen kirjoitukset toteutuisivat. Ja se tiivistää sen, että kaikki, mitä vanhan testamentin on kirjoitettu, se kilpistyy Jeesuksen elämään ja tietysti ristin kuolemaan. Ja sitten, jos ajatellaan meidän uskoa Jeesukseen, niin se perustuu myöskin Moosekseen. Jeesus sanoi itse näin Johanneksen 5. luvussa, jos te uskoisitte Moosesta, uskoisitte minuakin. Sillä minusta hän on kirjoittanut. Mutta jos ette usko hänen kirjoituksiaan, kuinka voitte uskoa minua? Ja tämä Jeesuksen sana avaa meille tavallaan, tai ainakin mua niin kuin sytyttää, että okei, että jotain on siellä Mooseksen kirjoissa sellaista, mikä on tuiki tärkeää, että koska jos me ei uskota Mooseksen sitä ilmoitusta, niin me ei voida uskoa myöskään Jeesukseen. Ja sen takia tässä on niin kuin, ollaan myöskin tärkeän asian äärellä.
Vanha testamentti ja erityisesti se Pentateukki, eli 5 Mooseksen kirja, ne on arvo- ja totuusperusta, jolle meidän on rakennettava koko meidän elämämme. Sieltä löytyy kaikki hengellisen elämän tärkeimmät arvot ja totuudet, ihan ajatellen jokaista elämän osa-aluetta. Ja ellei me näe vanhasta testamentista Jeesusta ja seurakuntaa, niin me ei nähdä mitään. Et sieltä löytyy kyllä hienoja kirkkaita kuvia. Jos ei ihan rupea aukeen, niin kannattaa käyttää sitten jotain kirjoja apuna, että josta sitten selitetään. Ja saako tämäkin ilta olla tämmöinen, että se vähän avaa meille sitä ymmärrystä. Ja silloin kun me halutaan syvyyttä meidän uskon elämään, ja jos tuntuu, että kaipaa jotain lisää, niin sitten kannattaa mennä sinne vanhan testamentin puolelle ja alkaa penkoa sieltä. Ja rukoillen lukea niitä kirjoituksia. Raamatun tulkinnan tärkein avain on erottaa toisistaan laki ja armo. Tämä on kaikkien kirjoitusten perustulkinta on tämä, että meidän tulee erottaa toisistaan laki ja armo. Ja erityisesti erottaa ne tehtävän, merkityksen ja voiman osalta. Eli mikä tehtävä on lailla, mikä merkitys on lailla, mikä on lain voima, mikä tehtävä on armolla, mikä merkitys armolla on ja mikä on armon voima. Ja kun me vanhaa testamenttiakin luetaan, niin on tärkeää erottaa se laki ja armo. Kun luetaan koko Raamattua, on tärkeää erottaa laki ja armo. Molempia tarvitaan ja niillä on oma tehtävä, oma merkitys ja myöskin oma voima. Otas pieni sovellustehtävä. Me, jotka ollaan tultu uskoon, eli ollaan tultu uskosta vanhurskaiksi, niin kuinka meidän tulee tulkita ja noudattaa seuraavia asioita? 3. Mooseksen kirja 19. luvussa tämmöinen, että ylläsi ei saa olla kahdenlaisista langoista kudottuja vaatteita. Niin, mites on? Niin. Eli tässä on ihan tämmöinen tarkka, jopa pukeutumiseen liittyvä Jumalan lain säätämys. Mutta samassa luvussa on tämmöinen. Luvussa 19. Luonanne asuva muukalainen olkoon kuin kuka tahansa teistä maan kansalaisista. Rakastakaa häntä niin kuin itseänne. Ja me huomaamme heti, että ykköstä me ei noudateta, ei me piitata siitä millään lailla, mutta kakkoseen me kiinnitetään huomioon ja noudataan. Ja no samassa Raamatun luvussa. Ratkaisuavain on ihan isossa kuvassa se, että apostolien kokous käsitteli Jerusalemissa juuri tätä ongelmaa. Että mitä vanhan testamentin säädöksiä siirretään uskoon tulleille, ei-juutalaisille ja mitä ei. Ja siellä on apostolien tekoja 15 on tämmöinen pyhä henki ja me olemme nähneet hyväksi, ettei teidän päällenne ole pantava enempää kuormaa kuin nämä välttämättömät asiat. Karttakaa sellaista, mikä on uhrattu epäjumalille, eli ruokaa. Ja Paavalihan antoi tuosta myöhemmin sitten, että jos omatuntosi ei siitä saastu ja loukkaannu, niin syö rauhassa. Mutta jos pitää ottaa huomioon kaveri, niin sitten vältä sitä. Sitten verta ja sitten lihaa, josta veri on laskematta ja haureutta. Jos näitä vältätte, teette oikein. Voikaa hyvin. Eli siinä ei puhuttu näistä vaatteista mitä eikä monista muistakaan jutuista, mutta se oli se keskeisin semmoinen yleisohje. Mutta ratkaisevin periaate on tämä, mikä on roomalaiskirjeen laitettu. Kaikki lainkäskyt sisältyvät tähän sanaan. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Rakkaus ei tee lähimmäiselle mitään pahaa. Rakkaus on siis lain täyttymys. Ja se muukalaisen kohtelu, se liittyy tuohon ja monet muut tärkeimmät jutut. Mutta jos sua ei haittaa, että mulla on keinokuitua ja puuvillaa sekaisin, niin no matter. Mutta näitä on hyvä pohtia, koska me törmätään näihin ja sitten jotkut tekee näistä aika voimakkaita oppiakin ja niistä saataan nousta semmoisia kiistakysymyksiä. Jeesus sanoi, en tullut lakia ja profeettoja kumoamaan, vaan täyttämään. Kunnes taivas ja maa katoavat, ei laista katoa pieninkään kirjain,
siellä on mikään kirjoitusvirhe, ei ainoakaan piirto ennen kuin kaikki on tapahtunut. Eli laki on siis aina olemassa. Lain tarkoitus on osoittaa meidän syntisyytemme, ja 10 käskystä 9 on vahvistettu Uudessa testamentissa. Kukas tietää, mikä ei ole vahvistettu? Pienet kinkerit. Kuka muistaa, mikä käsky, mitä käskyä ei ole vahvistettu Uudessa testamentissa? Kaikki pöydän alle. Kaikki pöydän alle, joo, laiskaläksi. Eli sapattikäsky, senhän Jeesus kumosi. Kaikki muut käskyt 10 käskystä on vahvistettu uuteessa. Ja synti voidaan osoittaa synniksi ainoastaan lain perusteella. Siksi laki on ja pysyy. Se tulee pysymään aina. Mutta lain tarkoitus on ohjata meidät turvautumaan Kristuksen armoon. Ja laissa itsessään ei ole sitä pelastavaa voimaa, mutta kun me sen pakottaminen käännymme Jeesuksen puoleen, me saadaan kokea pelastus ja se Jumalan voima. No niin, siinä oli vähän tämmöistä johdantoa tähän koko vanhaan testamentin ja erityisesti tähän Mooseksen lakiin. No niin, mennään sitten lyhyesti 3., 4. ja 5. Mooseksen kirja. Nämä on tämmöisiä kompakteja yleiskatsauksia. Ja katsotaan, mitä tästä sitten löydetään. 3. Mooseksen kirja. Kirjan nimi ja teema. Eli se on latinaksi Levitikus, eli pappeuden kirja. Se oli leeviläisille pappeille annettu käsikirja siellä ilmestysmajassa palvelemiseen. Joku tuuttas. Hebreaksi Vajikra, hän kutsui. Eli hebrealaiset nimet tulee siitä, kun se kirjakäärö aukaisti, ja ensimmäiset sanat, jotka tulee siitä näkyviin, niin siitä tulee sitten sen kirjan nimi. Sitä kutsutaan myöskin sovituksen, palvonnan, lakien tai uhrien kirjaksi. Ja kirjan perusaihe on pyhyys. Ja sen keskeisimmät henkilöt on Aaron, joka oli ensimmäinen ylipappi, ja tietysti Mooses, ja Naapad ja Abihu, jotka olivat Aaronin poikia, ja joille kävi vähän sitten huonosti. Ja tämä on nyt se Raamatun lukemisen pullonkaula. Jos ensimmäinen Mooseksen kirja imasee hyvin ja toinenkin vielä imasee hyvin lukijansa, niin sitten kolmanteen kun tulee, sitten tulee niin kuin varmasti kaikilla se, että eihän tätä jaksa, ei tätä ymmärrä. Ja älä yhtään säikähdä se, että jos tuntuu, että se ei niin kuin aukee, että miksi tämmöinen kirja on tässä. Se on vaikea kirja, mutta katsotaan. Tällaisella yleiskatsauksella niin se ehkä hahmottuu sitten paremmin. Mitä kirja sisältää ja miten se on rakennettu? Se jakautuu 2 isoon osaan. Tällainen yleishahmotteleminen aina helpottaa sitä kokonaisuuden ymmärtämistä. Siinä on ensimmäiset 17 lukua puhuu uhreista ja seuraavat luvut sitten kirjan loppuun asti puhuu erilaisista juhlista. Ja siellä sitten on tietysti lisäksi kaikkia ohjeita puhtauteen, pyhyyteen ja pappien toimintaan liittyviä säädöksiä. Mutta tämä on sellainen karkea jako, joka voidaan nähdä, että uhrit ja juhlat. Ja niillä on tietty merkitys. Uhrit viittaa vanhurskauteen. Eli ollaksesi pyhä, Jumalalle erotettu, me tarvitaan sovitus. Ja siellä oli paljon näitä uhreja, jossa uhrieläimen kuolema ja veri auttaa ymmärtämään meitä synnin vakavuuden ja anteeksiannon välttämättömyyden. Ja uhrit viittaa aina kaikki Kristukseen, Jumalan karitsaa, joka poisottaa maailman synnin. Sitten nämä juhlat, ne viittaa pyhitykseen, pyhään elämään, Jumalalle erotettuun elämään. Ja voidaan ajatella näin, että pystyäksesi perheesi kanssa oikealla tiellä ja säilyttääksesi läheisen suhteen Jumalaan, niin juhlapäivät ja juhlaajat auttavat ja muistuttavat meitä palvomaan ja elämään Jumalan läheisyydessä oikealla tavalla. Ja juhlillakin on tietty merkitys, ja oikeastaan sieltä Mooseksen kirjoista, sieltä löytyy meidän seurakunnankin, siksi meillä on säännöllisesti tilaisuuksia, että me muistetaan asioita ja me kokoonnutaan. Ne on, kaikki perustuu tavallaan sieltä nouseviin käytäntöihin. Eli uhrit ja juhlat. Sen kun muistaa 3. Mooseksen kirjasta, että se jakautuu tämmöiseen 2 osaan, niin jo saa paljosta kiinni. Ja se on, vanhurskaus ja pyhitys on
siinä tietynlaiset pääteemat. Kirjan rakenne voidaan jakaa näinkin. Tämä on David Bowsonin jako. Eli siinä ensimmäiset luvut vanhurskauttamisesta, eli nämä uhri, ja sitten toi 16. luvun semmoinen huippukohta, suuri sovituspäivä, joka sitten siirtää ihmisen ihan eri tilanteeseen. Epäpuhtaasta tulee puhdas, epäpyhästä tulee pyhä, ja alkaa sitten vaellus Jumalan yhteydessä, eli pyhitys. Tämä on kolmannen Mooseksen kirja, yksi tämmöinen jae siellä. Siellä keskipaikkeilla on sitten toi sovituspäivän suuri sanoma, joka tietysti viittaa Jeesukseen kaikella tavalla. No sitten näistä uhreista. Siellä on 5 uhria, polttouhri, joka viittaa syntien anteeksiantamukseen ja merkitsee sitä ja Jumalalle antautumiseen. Ruokauhri, jonka merkitys oli Jumalan kunnioitus ja Jumalan herruuden tunnustus. Yhteysuhri, joka on tällainen kiitollisuuden osoitus ja sen kautta saatiin kokea rauhaa ja yhteyttä Jumalan kanssa. Syntiuhri, tahattomien syntien sovitus, ja se palautti yhteyden Jumalan kanssa. Ja sitten 5. vikauhri, syntien sovitus ja myöskin korvausohjeita vahingon kärsineelle. Ja nämä uhrithan on siinä heti 3. Mooseksen kirjan alussa lueteltu, ja niistä on tarkkoja säädöksiä. Ja monimutkaisia juttuja sisältyy niihin, mutta ne kuitenkin kaikki viittaa Jeesukseen, ja niiden syvempää merkitystä voitaisiin varmasti tutkia ja pohtia paljonkin. Sitten tämä kirjan toinen, mä oon kehunut, mä ostin uuden hiiren, että tämä toimii, mutta ei tämä toimikaan. Kirjan toinen sisältö, juhlat, niin siellä on näitä juhlia. Siellä on sapatti joka viikon 7. päivä. Se oli luomisen juhla, levon päivä ja vanhan liiton merkki. Sitten pääsiäinen ja happamattoman leivän juhla, jota vietettiin 1 päivä plus 1 viikko Egyptistä vapautumisen muistoksi. Helluntaipäivä, 1 päivän juhla 50 päivää eteenpäin pääsiäisestä, ja se liittyi sadonkorjuuseen. Sitten oli pasunansoitojuhla, 1 päivän mittainen uuden vuoden alkamisen merkiksi, ilo- ja kiitollisuuden juhla. Juutalaisessa kalenterissa on tämmöinen uskonnollinen kalenteri ja sitten tämmöinen niin kuin vuoden aikakalenteri. Niin se uusi vuosi on siinä toisessa kalenterissa noin 7. kuukausi sitten uskonnollisen kalenterin kohdassa, eli se menee tuonne meidän syksyyn. Sitten on suuri sovituspäivä, joka oli 1 päivän mittainen koko kansan syntien sovitus, jolloin ylipappi meni kaikkein pyhimpää. Sitten on lehtimäen juhla, viikon mittainen, jota vietettiin erämaavaelluksen muistoksi. Sitten sapattivuosi, joka 7. vuosi vietettävä, tuollainen lepo- ja hiljentymisvuosi, ja myöskin maanviljelykselle annettiin, maa sai levätä sen vuoden. Ja sitten riemuvuosi, joka 50. vuosi, jolloin orjat pääsi vapaaksi ja kaikki velat sai anteeksi. Ja sitten kun me katsotaan tätä juhlakalenteria, niin me tiedetään, että Jumalan kalenteri menee näiden juhlien mukaan. Sapatti viittaa siihen lepoon, joka meille on tuleva, ja me saadaan jo nyt kokea sitä lepoa. Vaikka me tehtäisiin töitäkin, niin me saadaan kokea rauhaa Jumalan kanssa. Meillä on jatkuva sapatti, ja sitten tulee se lopullinen sapatti, se lepo iankaikkisuudessa. Pääsiäinen on Kristuksen kuolema. Helluntaipäivä, Pyhän Hengen vuodatus, pasunan soitto, se on ehkä Jeesuksen paluun tulo, ajankohta. Ja suuri sovituspäivä tietysti viittaa ennalleen asettamiseen, ehkä 1000-vuotisen valtakunnan alkuun, lehtimajan juhla ja sapattivuosi ja riemuvuosi. Jeesus on sanonut, että mä olen tullut julistamaan Herran otollista vuotta, riemuvuotta. Orjat päästetään vapaaksi, velat saa anteeksi. Eli kaikkeen Jeesuksen toimintaan ja myöskin jumalallisiin isoihin tapahtumiin, niin ne menee tämän kalenterin mukaan. Ne on jollain lailla kytketty siihen, ja niitä on mielenkiintoinen pohtia.
ja tota tutkia. Mutta pääsiäinen ja helluntai, nehän on meille hyvinkin tuttuja ja me ymmärretään. Ja sitten sapatti, levon niin kuin viesti. Elikkä se on kirjan kakkososa. Kirjan ydinteema oli tämä, olkaa pyhät, sillä minä, teidän Herra, teidän Jumalanne, olen pyhä. Se on onko se semmoinen ydinlause tästä kolmannesta Mooseksen kirjasta. Olkaa pyhät, sillä minä, Herra, teidän Jumalanne, olen pyhä. Mitä tämä kirja sitten on minulle ja sinulle tänään, 2020 vuonna? Se muistuttaa meitä ja osoittaa meille Jumalan pyhyyden, ihmisen syntisyyden. Se viittaa Kristuksen täytettyyn työhön ja sen mahdollistamaan pyhään elämään Jumalan yhteydessä. Minä osoitan pyhyyteni niissä, jotka ovat minua lähellä, ja näytän kunniani koko kansan edessä. Vielä tänäänkin. Jumala toimii näin. Minä osoitan pyhyyteni niissä, jotka ovat minua lähellä. Eikä tämä kutsuu lähellä, elämään lähellä Jumalaa ja siinä varmaan meillä kaikilla haastetta ihan tänäänkin. Ja Uudessa testamentissa on yli 90 viittausta tai lainausta kolmannesta Mooseksen kirjasta. Että ei sitä ihan ole unohdettu, että aika monta kertaa siihen viitataan. No niin, se oli kolmas Mooseksen kirja. Nythän te osaatte sen, eikö? Joo, kaikki osaa. Hyvä, Levitiikus. Enkä muistaa, uhrit ja juhlat. Ja Jumalan pyhyys. Siinä on oikeastaan kolme pääteemaa. Ne kun muistaa, niin sitten ehkä ei juutu siihen pullon kaulaan, vaan voi lueskella sitä ja miettiä, mihin se kaikkeen liittyy. No niin, mennään sitten eteenpäin. Neljäs Mooseksen kirja. Ja mennään Israelin kansan historiaa sitten vähän lähemmin. Eli mennään erämaahan. Siinä on tuommoinen kuva, ilmestysmaja erämaassa. Ja tämä on tosi mielenkiintoinen kirja. Tässä on paljon tapahtumia, jotka on meille tuttuja, ja niillä on aina syvä hengellinen opetus. No, pomppi. Israelin kansan lähtö Egyptistä kesti muutamia päiviä, mutta kesti 40 vuotta ennen kuin Egypti lähti israelilaisten sydämestä. Ja tähän tarvittiin erämaa. Ja tässä on ihan tämmöinen suora hengellinen sovellus, että mekin voidaan kokea uskoontulo, maailmasta irtaantuminen ihan hetkessä, mutta voi kestää kauan aikaa ennen kuin se maailma lähtee meidän sydämestä. Me kyllä pääsemme sieltä irti synnin elämästä ja siitä ihan hetkessä, koska uudesti syntyminen tapahtuu tässä ja nyt, mutta ennen kuin sitten maailma on meidän sydämestä täysin irtaantunut, niin siihen voi mennä se 40 vuotta. Ja joskus Jumala sitten käyttää niin sanottua erämaavaihetta, eli semmoista voidaan ymmärtää, että se on sellainen koetuksen aika, se on kuivuuden aika, erilaisia elämänvaiheita on, että se Egypti unohtuisi. Ja tämä neljäs Mooseksen kirja, tämähän on surullinen kirja kaiken kaikkiaan. Siinä on paljon semmoisia asioita, jotka ei tee hyvälle mielelle, tai niistä ei tule hyvälle mielelle. Mutta katsotaan vähän kirjan nimi ja teema, eli se on latinaksi numeri, eli numerot ja luvut, ja se viittaa kirjan alussa ja lopussa suoritettuun väestön laskentaan. Hebreaksi sen nimi on Bemidbar, eli erämaassa. Se käsittelee noin 40 vuoden ajanjaksoa, jolloin Israelin kansa vaelsi ja leiriytyi erämaassa. Se on erilaisten lakisäädösten ja kerronnan sekoitus. Se on myöskin niin sanottu nurinakirja, koska siihen
kirjaan sisältyy monia kapinoita, monenlaista nurinaa, valitusta, ja me tiedetään, että miten Jumala siihen suhtautuu. Katsotaan sitä vähän myöhemmin. Eli kirjan nimi ja teema oli siinä lyhykäisyydessään, ja sitten miten tämä sisältö menee. Me nähdään, että luvut 1-4, ne käsittelee vanhan sukupolven aikaa, heistä pidettyä katselmusta ja väestönlaskentaa, sekä sitten se vaellus sieltä Siinailta Kaades Barneaa lähelle sitä luvatun maan rajaa. Ja sitten luvussa 14 on tämä suuri epäuskon tragedia, jossa 12 vakoista 10 epäuskoista aiheuttaa koko kansalle tämän 40 vuoden erämaajakson. Ja Jumala sanoi aika tylysti, että yksikään näistä minun pilkkaajistani ei ole näkevä sitä maata. Ja me tiedetään, että kun kansasta pidettiin, 20-vuotiaista miehistä pidettiin katselmus, heitä oli vähän yli 600 000. Sitten siihen vaimot ja lapset päälle, niin joku on laskenut, että se olisi ehkä 2,5 miljoonaa ihmistä. Joosua ja Kaaleb ainoana pääsi perille. Mooseskaan ei päässyt. Sai kyllä katsella sitä. Ja Jumala sanoi, että yksikään näistä pilkkaajista ei ole näkevästä maata. Ja siinä oli, on 14 luku on semmoinen traaginen tavallaan niin kuin vaihe tuossa tuon kirjan sisällössä. Kertomus näistä vakoista on tuttu, ja me muistetaan, kuinka siinä kävi. Sitten luvut 15-20 kertoo autiomaavaelluksesta. Siellä on näitä leiriytymisvaiheita, miten kansa kulki. Ja sitten viimeiset luvut 21-36 kertoo sitten uudesta sukupolvesta, joka siirtyy sitten Kaadeksesta sinne Jordanin itäpuolelle. Ja siihen on sitten nivottu myöskin erilaisia kaikkia säädöksiä sen leiri- ja vaelluskerronnan sisälle. Kirjan keskeiset henkilöt ja teemat on tietysti Mooses on kirjan keskeinen henkilö. Siellä on noin 80 kertaa sanottu, että Jumala sanoi Moosekselle. Sitten siellä on myöskin Mirjam ja Aaron, eli Mirjam ja Aaron oli Mooseksen sisaruksia. Heistä on tapahtumia kuvattu. Sitten on Koorah, joka kapinoi, nousi Moosesta vastaan ja keräsi 250 muuta ja sanoi, että eihän Mooses voi meitä johtaa, että onhan tässä nyt muitakin hyviä miehiä. Ja me tiedetään, kuinka siinä kävi. Hän ja hänen joukkonsa tuhoutui. Sitten Joosua ja Kaaleb on kirjan keskeisiä henkilöitä, joista Jumala sanoi, että minun palvelijoissani Joosuassa ja Kaalebissa on toinen henki. Tämä on myöskin kirja, jossa nähdään, että enemmistö oli väärässä. Oli muutama uskollinen, joissa oli toinen henki ja jotka omalla luottamuksellaan sitten saivat Jumalan sydämen niin kuin puolelleen. Sitten sieltä löytyy Bileam, tuttu nimi. Bileamin puhuva aasi on meille tämmöinen, jota käytetään ihan meidän arkikielessäkin saadaan käyttää. Puhutaan Bileamin opista, johon viitataan myöskin Uuden testamentin puolella kolmessa kohtaa. Toisessa Pietarin kirjeessä, sen toisessa luvussa, Juudan kirjeessä ja ilmestyskirjan toisessa luvussa. Sitten siellä on monta esikuvaa ja viittausta Kristukseen. Siellä on vaskikäärme, josta Jeesus itse käytti hyvin voimakkaan puheen. Ja Johannes 3:16, pienoisevankeliumissa, niin on Jumala maailmaa rakastanut, se oli kytketty tähän vaskikäärmeeseen. Et sitä kun me luetaan sitä pienoisevankeliumia, niin kannattaa lukea vähän, mitä siinä on viittauksia 4. Mooseksen kirjaan. Aaronin viheröivä sauva on esikuva ja viittaus Kristukseen. Vettä antava kallio on kuva Jeesuksesta. Manna, jota he söivät. Se oli, Jeesus itse sanoi, että teidän isänne söi erämaassa mannaa, mutta minä olen elämän leipä. Minä olen se totinen leipä.
siellä on turvakaupungit, jotka oli säädetty israelaisille, että jos tuli esimerkiksi työkalu irtos kädestä ja kaveri kuoli, niin sitten sai paeta tuota turvakaupunkiin. Se on viittaus Kristuksesta, hänen turviinsa saadaan paeta. 40 vuotta erämaassa oli kansan kohtalo, Jeesus oli 40 päivää erämaassa. Bileamin profetia, niin paljon kuin Bileam sitten aiheutti lopulta pahaa, niin hän myöskin profetoi uudesta kuninkaasta ja sen merkiksi nousevasta Betlehemin tähdestä. Siellä on ennustus ja voidaan vain ajatella, että oliko sitten Itämaan tietäjät sen profetian perusteella sitten liikkeellä, kun tähti nousi. Se löytyy 4. Mooseksen kirjasta. Siellä loppuosassa on Bileam. Bileam sitten vähän kieroili ja sai lopulta Israelille sitten harjoittamaan haureutta moabilaisten naisten kanssa. Ja loppu oli huono ja kaikki Uuden testamentin viittaukset häneen on sitten varoituksia ja negatiivisia esimerkkejä Bileamin opista. Mutta hänkin välitti hyviä asioita, mutta siinä oli se kokonaisuus oli semmoinen. Kirjan avainsanat on armo ja rauha. Ja rupeaa kuulostaa niin kuin vähän tutulta meidänkin käytössä. Eli tämä 4. Mooseksen kirjan 6. luvusta löytyvä Herran siunaus. Tähän on meille tuttu, me käytetään tätä monessa eri tilanteessa. Herra siunatkoon ja varjelkoon sinua. Herra valaiskoon, eli kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Eli armo ja rauha. Ja nämä on oikeastaan tämän kirjan avainsanat ja ne toteutuu sitten Uudessa testamentissa. Armo teille ja rauha Jumalalta meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Sieltä ne tulee, armo ja rauha. Mutta jo sinne 4. Mooseksen kirjaan on hieno rukous laitettu, mutta myöskin viittaus siihen, että missä se toteutuu, miten se toteutuu, se armo ja rauha. Miten tuo voi olla mahdollista tuo, että Herra siunaa ja varjelee meitä, Herra kääntää kasvonsa meidän puoleemme, ei käännä meille selkää, vaan kääntää kasvonsa meidän puoleemme, on meille armollinen ja antaa meille rauhan. Se löytyy 4. Mooseksen kirjan sieltä luvusta 6. Jos olet joskus miettinyt, missähän toi on, niin sieltä se löytyy. Sitten voidaan kysyä, että mitä tämä kirja on meille. Kirja on täynnä huonoja esimerkkejä. Se on täynnä nurinaa ja kapinaa, joiden varoituksista meidän tulee ottaa vakavasti oppia. Ja Paavalihan viittaa 1. Korintolaiskirjeen 10. luvussa siinä alussa tähän 4. Mooseksen kirjan sisältöön ja niihin Israelin kansan vaiheisiin ja sitten sanoo, että nämä ovat kirjoitettu meille varoittavaksi esimerkiksi. Ja siellä oli tämmöisiä mainintoja. 10. luku, mitähän mä sanoin, kun mä väärin. Että emme pahaa himoitsisi, emme palvelisi epäjumalia, ei haljota haureutta, älkää kiusatko Herraa, älkää myöskään nurisko, niin kuin jotkut heistä nurisivat ja niin edelleen. Ja tämä kaikki, mikä tapahtui heille, on esikuvallista ja se on kirjoitettu varoitukseksi meille, joille maailman aikojen loppukausi on tullut. Joka siis luulee seisomansa katsokoon, ettei kaadu. Ja sitten myöskin hebrealaiskirjeessä puhutaan ja viitataan tähän 3. ja 4. luvussa Israelin kansan vaiheeseen. Älkää paaduttako sydäntänte niin kuin teitte kapinoidessanne autiomaassa. Ja kyllähän se napina ja nurina ja voivotus, niin se on aika lähellä meitä, mutta olkoon tämä 4. Mooseksen kirja sisältö meille myöskin varoitukseksi. Että Herra ei siihen mielly,
sillä ei liikuteta Jumalan sydäntä. Se on epäuskoa, se on Jumalan pilkkaamista. Ja olisi ehkä syytä vähän teroittaa niin kuin ajatusta, että ollaan mieluummin kiitos mielellä. Siinä on semmoinen hengellinen salaisuus meidän jokaisen elämään. No niin, se oli 4. Mooseksen kirja. Mentiin tiiviisti läpi. Eli 40 vuotta erämaassa, se oli sen semmoinen ydinajatus ja sanoma. Sitten katsotaan vielä 5. Mooseksen kirja. Pysyttekö te hereillä? No, nämä on tällaisia tiiviitä paketteja. Aika paljon on käyttänyt aikaa, että on saanut tiivistettyä asiat ytimekkääksi, mutta niin kuin sanoin alussa, niin toivon, että tämä sytyttää sinua sitten itse myöskin rukoilemaan ja lukemaan näitä Jumalan kirjoituksia, hienoja kirjoituksia. Ja muistetaan se, että jos te Moosesta uskoisitte, niin uskoisitte Jeesusta. Siinä on aika vinha viesti. Okei, katsotaan 5. Mooseksen kirjan. Kirjan nimi ja teema. Tämä on todella mahtava kirja. Tämä on aivan huippukirja. Tässä on paljon rikkaita sisältöjä. Tätä voitaisiin vaikka kuinka paljon tutkia ja lukeakin yhdessä. Mutta sen nimi on latinaksi Deuteronomium, eli toinen laki. Ja hebreaksi deparim, eli sanat. Eli laki toistetaan uudelle sukupolvelle. Ei annettu uutta lakia, vaan sama laki toistettiin uudelleen. Se sisältää Mooseksen jäähyväispuheet kansalle. Se on Mooseksen hengellinen testamentti. Ja kirjassa kerrataan laki, mutta annetaan myöskin edellisten kirjojen hengellinen selitys. Jos me ajatellaan, vähän siirretään evankeliumiin, niin kun Matteus, Markus ja Luukas, nehän on sisällöltään niin sanottuja synoptisia evankeliumia, melko lailla saman sisältöisiä. Sitten Johanneksen evankeliumi on ihan erilainen. Niin tässä on vähän samanlainen rakenne, että tämä 5. Mooseksen kirja, se niin kuin 1., 2., 3. ja 4. antaa niille semmoista syvyyttä, samalla lailla kuin Johanneksen evankeliumi antaa sitten Jeesuksen opetuksista ja elämästä omanlaisen syvyytensä. Uudessa testamentissa tätä kirjaa siteerataan 80 kertaa 27 kirjassa, eli jokaisessa Uuden testamentin kirjassa on siteeraus 5. Mooseksen kirjasta. Sen takia tätä ei voi ohittaa kovin kevyesti. Ja 80 kertaa on aika paljon kuitenkin. Se toistuu siellä aina sopivasti. Ja tämä oli Jeesuksen lempikirja, jota hän siteerasi usein. Ja niin kuin joskus sanoin jossain tilanteessa, että Jeesushan käytti 5. Mooseksen kirjaa voittaessaan saatanan siellä erämaassa, jos hän pärjäsi sillä, ja kun meillä on koko Raamattu, niin kuinka paljon enemmän me voimme kirjoitusten avulla myöskin voittaa kiusaukset ja vihollinen. Ja Jeesus myöskin tiivisti, kun häneltä kysyttiin, että mikä on lain suurin käsky, niin se löytyy tästä 5. Mooseksen kirjasta, se lain tiivistys. Eli tämä oli Jeesuksen lempikirja. Ja olkoon se meillekin tärkeä ja rakas kirja. Ja tämä on paljon kevyempi luettavaa kuin se 3. Mooseksen kirja. Tässä on ihan mielenkiintoista sisältöä. Kirjan sisältö ja rakenne. Siinä on näitä Mooseksen puheita. Eli ensimmäinen puhe on tällainen katsaus menneisiin tapahtumiin, noin 4 ekaa lukua. Toinen puhe, katsaus nykyhetkeen ja sitten on hengellisen elämän periaatteet luvuissa 5-26. Sitten on Mooseksen 3. puhe ja laulu ja siunaus. Siellähän Mooses siunaa Israelin
eri sukukuntia omalla profetaalisella siunauksella. Se myöskin on katsaus tulevaisuuteen ja kutsu sitoutua Jumalaan. Ja sitten tapahtuu johtajuuden vaihdos, kun Mooses siirtää tehtävänsä Joosualle luvuissa 27-33. Ja sitten viimeinen luku on Mooseksen kuolema ja hautaus. Se rakentuu tällaisiin sisältöihin. Kolme Mooseksen puhetta ja sitten Mooseksen kuolema ja hautaus. Ja luvussa 34 on myös tämmöinen sana, että mutta Israelissa ei enää noussut yhtään sellaista profeettaa kuin Mooses, jonka kanssa Herra oli tekemisissä kasvoista kasvoihin. Ja me muistetaan, kun kirkastusvuorella niin Jeesukselle ilmestyi ne kaksi Vanhan testamentin hahmoa, Mooses ja Elia. Eli ei ihan mikään pikkumies, jos näin sanoisi. Merkittävä juttu. Ja sitten oletko ajatellut, että sä kerran näet hänet? Ne on kuulkaa valtavat juhlat. Kaikki Vanhan testamentin pyhät siellä. Voi vähän käyttää mielikuvitusta ja miettiä, mitä on sitten tulossa, kun me kerran ollaan perillä. Ja koko Jumalan kansa on sitten yhtä ja saadaan olla juhlissa. Mooseksella on monta audienssia sitten varattu, kun kaikki haluaa vähän jutella. Joo. Kirjaan sisältyy myöskin tämmöinen teema, valinta, että kuuliaisuuden siunaus. Ja siellä on, mä otan tästä muutamia lainauksia. Katsokaa, minä asetan tänä päivänä teidän eteenne siunauksen ja kirouksen. Ja sitten se jatkuu, että teidän tehtävä on valita, kumman te valitsette. Katso, minä panen tänä päivänä sinun eteesi elämän ja hyvän, kuoleman ja pahan. Ja sitten Jumala asettaa nämä ihmisen eteen ja sitten ihmisen tehtävä on päättää, kumman valitsee. Painakaa sydämiin ne kaikki ne sanat, joilla minä tänä päivänä todistan teitä vastaan niin, että voitte käskeä lapsianne noudattamaan kaikkia tämän opetuksen sanoja ja tekemään niiden mukaan. Ne eivät ole teille turhia sanoja, vaan niissä on teidän elämänne. Näiden sanojen varassa te elätte kauan siinä maassa, jota menette ottamaan omaksenne Jordanin tuolta puolen. Eikö ole väkevä sana? Ne ei ole turhia sanoja, vaan niissä on teidän elämänne. Ja Jeesus itse sanoi, että ne sanat, jotka minä olen teille puhunut, ovat henki ja elämä. Eli sanoissa on voima, ja viides Mooseksen kirja sisältää näitä mahtavia sanoja, joista me saadaan ruokaa, jotka myöskin meille on terveydeksi, hengelliseksi terveydeksi ja herätteeksi, koska meidän valinnoillakin sitten on aina iso merkitys. Mikä on kirjan motto ja avainsana? Kirja on ikään kuin tämmöinen nuorison kurssikirja. Nimittäin oli tärkeää, että laki toistettiin uudelle sukupolvelle ennen kuin tämä astuisi luvattuun maahan. Maahan, jonka kansat Jumala hävitti pois, ei Israelin oman vanhuskauden tähden, vaan muiden kansojen jumalattomuuden tähden. Tämä on muuten mielenkiintoinen juttu. Että miksi Jumala hävitti ne muut kansat sieltä. Ei sen takia, että Israel olisi ollut joku erikoiskansa, vaan sen takia, koska ne oli jumalattomia kansoja. Ja se löytyy tuolta 9. luvun jakeista 3-6. Mäpäs luen siitä yhden otteen. Tiedä siis tänä päivänä, että Herra sinun Jumalasi käy sinun edelläsi kuin kuluttava tuli. Hän hävittää heidät ja nujertaa heidät sinun edestäsi, ja sinä voit karkottaa ja tuhota ne nopeasti, niin kuin Herra on sinulle puhunut. Kun Herra sinun Jumalasi työntää kansat pois edestäsi, älä ajattele sydämessäsi, minun vanhuskauteni tähden Herra on tuonut minut tänne, niin että voin ottaa tämän maan omakseni. Ei, vaan näiden kansojen jumalattomuuden tähden Herra karkottaa heidät sinun tieltäsi. Mietään sitä tavallaan, että onko ristiriita, kun sitten ne käytti miekkaa ja oli
tuli paljon ruumiita, sanotaan näin, niin se oli kuitenkin, se ei ollut, tai siis se perustui siihen, että ne eli niin syvässä jumalattomuudessa, että Jumala ei halunnut omilleen niitä kärsimyksiä, niitä huonoja tapoja, mitä näillä kansoilla oli, koska se Jumala halusi, että hänen kansansa on pyhä. Kirjan mottona on tottelevaisuuden siunaus ja tottelemattomuuden kirous. Ja eräänlainen avainsana on muista. Muista. Eli siinä palautettiin, toistettiin lakia ja terotettiin kansan mieleen, että muista, muista, muista. Ja kyllähän se muisti on tärkeä. Muistetaan, mitä Jumala on tehnyt. Muista ne ihmeet, joita näit Egyptissä. Muista eri asiat, koska niiden avulla sitten myöskin voidaan löytää tärkeitä hengellisiä periaatteita ja pitää kiinni siitä Jumalan suunnitelmasta. Kirjassa on pari kohokohtaa. Ja ensimmäinen löytyy sieltä viidennen Mooseksen kirjan sieltä 6. luvusta. Rakkaus Jumalaa. Ja tämähän on tuttu meille. Ja tähänhän Jeesus tosiaan sitten, kun kysyttiin, että mikä se on nyt se suurin käsky, niin Jeesus siteerasi tätä kohtaa. Kuule Israel, Herra meidän Jumalamme, Herra on yksi. Rakasta Herraa sinun Jumalasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja kaikella voimallasi. Nämä sanat, jotka minä tänä päivänä sinulle annan, olkoon sinun sydämelläsi. Teroita niitä lapsillesi, puhu niistä kotona ollessasi, tietä kulkiessasi, makuulle, käydessäsi ja ylös noustessasi. Sido ne merkiksi käteesi ja olkoot ne nauhassa otsallasi. Kirjoita ne talosi ovenpieliin ja portteihisi. Israelissahan näkee niitä tiettyjä juutalaisia, joilla on semmoinen otsakotelo tuossa nauhalla. Ja siellä on niitä kirjoituksia tai sitten niillä on käsivarteen kierrottu semmoinen nahkaremia. Ja sitten tämä on ainakin matkamuistoista tuttu. Tämmöinen, ollaan tuotu joskus Israelissa tämmöinen kirjakäärö, joka laitetaan sitten ovipieleen. Aina kun mennään ovesta ulos tai sisälle, niin muistetaan Jumalan sanan kirjoitukset, että ne pysyy mielessä. Täälläkin on joku hebrealainen teksti sitten tuolla Mesutsa vai mikä tämän nimi oli. Eli ne sanat, jotka Jumala meille antaa, ne tulee olla meidän sydämessä ja meidän tulee opettaa niitä lapsille ja puhua niistä kotona ja kun kävellään tiellä tai ajetaan autolla nykypäivänä, niin niitä voisi miettiä ja puhua ja kun mennään nukkumaan ja kun aamulla herätään, niin Jumalan sana olkoon meidän elämässä. Ja että me rakastetaan Jeesusta, me rakastetaan Herraa koko sydämestä, koko sielusta, kaikella voimalla. Tämä on viidennen Mooseksen kirjan yksi hieno kohokohta. Toinen on sitten profetaalinen ennustus Jeesuksesta. 18. luvussa Mooses profetoi näin. Herra sinun Jumalasi, antaa nousta sinulle profeetan, minun kaltaiseni, sinun kansasi keskeltä, veljesi joukosta. Eli Jeesus oli ihminen, mutta tosi Jumala. Kuulkaa häntä, minä annan nousta heille sinun kaltaisesi profeeta heidän veljensä keskuudesta ja panen sanani hänen suuhunsa. Hän puhuu heille kaiken, mitä minä käsken hänen puhua. Ja tähän Jeesus sanoi, että ne sanat, jotka minä tänään teille puhun, ne teot, jotka minä tänään teen, ei ne ole minun tekojani, vaan Isä on ne minulle jo sanonut ja antanut. Ja 18. luvussa on tosi vahva ennustus ja viittaus sitten tulevaan Messiaaseen. Siinä on mun mielestä kaksi tämän kirjan tällaista hienoa kohokohtaa. Lisääkin sieltä löytyy, mutta jotain pitää aina poimia. Ja tässä on yksi. Hyvin tuttu, mitä me käytetään. Vaikka jossain onnittelutervehdyksessä tai jossain. Sinun turvasi on ikiaikojen Jumala. Sinua kantavat ikuiset käsivarret. Se löytyy 5. Mooseksen kirjasta. Sieltä luvusta 33. No niin, nyt te osaatte jo 5. Mooseksen kirjan. Joo, hyvä.
Sitten otetaan ihan vielä tämmöinen pieni loppukertaus. Katsotaan, että miten ne siis pentateukki, eli 5 Mooseksen kirjaa, penta tulee siis, viittaa siis sanaan 5. Mikä on niiden yhtenäinen ilmoitus? Niistä nähdään, se on hieno kokonaisuus. Se on perusta kaikelle meidän hengelliselle elämälle. Se perusta on 5 Mooseksen kirjaa. Me pitää aina muistaa se. Ja jos me halutaan syventää meidän uskonelämää ja Raamatun tuntemusta ja jumalsuhdetta, niin sinne sitten perustuksia rakentelemaan ja tutkimaan. Ensimmäinen Mooseksen kirja osoittaa meille Jumala, joka on kaikkivaltias luoja. Siellä on tietysti paljon muitakin asioita ilmoitettu. Siellä on kaiken alku ilmoitettu. On myöskin pahuuden alku ilmoitettu. On kansojen alku ilmoitettu. Kielien alku ilmoitettu. Siellä on perheen, avioliiton alku ilmoitettu. Siellä on monia asioita, kun kaikki alkaa. Mutta siellä on, sen ydin on, että Jumala on kaikkivaltias luoja. Ja hän on sitä tänäkin päivänä. Hän luo uutta. Hän antaa meille hengellistä hyvää joka päivä jotain uutta. Ja tuo on muuttumaton Jumalan periaate. Sitten toisessa Mooseksen kirjassa me nähdään Jumalan pelastaja ja lunastaja. Hän vei Israelin kansan sieltä Egyptin orjuudesta vapauteen. Ja se kirja ilmoittaa meille Jumalasta tämän pelastajan ja lunastajan ominaisuuden, jotka on tänäänkin totta Jeesuksessa Kristuksessa. Hän on meidän pelastaja, hän on meidän lunastaja. Ja kolmas Mooseksen kirja, siinä oli tämä Jumalan pyhyys ja puhtaus. Ja neljännessä Jumala osoittaa hyvyytensä, mutta myöskin ankaruutensa siellä erämaassa ja kansan napinan ja kapinan keskellä. Mutta hän osoitti kuitenkin hyvyytensä, hän piti huolta, mutta ihminen joutui myöskin maksamaan sitten, tai Israelin kansa joutui maksamaan siitä typeryydestään. Ja viides Mooseksen kirja, sen ydin sana on, että Jumala on uskollinen ja rakastava. Ja vie asiat päätökseen. Hän pitää meistä huolen. Siinä on oikeastaan semmoinen mahdollisimman lyhyt läpileikkaus 5 Mooseksen kirjasta. Miten Jumala siellä näkyy ja miten se ilmoittaa itsensä. Aamen. Se oli siinä.